Moi moi, welcome back to the channel. So today we're going to be reacting on Speedy Show, and this is titled Week. I hope I got that correctly though. So without any further ado, without wasting much of your time, let's check this out. Että harmittaa. Että osaa siis harmittaa, niin mä oon peevelistä. No mikä harmittaa? No se on täysin minun yksityisasia se. No sehän nyt erinomainen mies oot, kun tuut tänne telkkariin ja harmittelee omia yksityisasioitas. Niin, no jaa, jos nyt haluaa tuolta kallalta ottaa, niin voin tietysti kertoakin. No asia on niin, että minä ajattelin ruveta taas käyttämään perukkia sen takia, että nämä humalaiset tunne. No, mä tilasin Pariisista oikein hienosta liikkeestä sellaisen perukin ja lähetin vielä sinne niin kuin valokuvan päästä, niin että ne voi niin kuin sitä valokuvasta ottaa niin kuin mitat ja näkevät niin kuin pään muodon. Niin. Tulee niin kuin oikein hyvä perukki. Imagine we are in a week. Äsken se perukki tuli ja tämmönen se sitten oli. Are you kidding me? Täytyy sanoa, että ei toi kyllä sua tuntemattomaksi tee. No ei, pikemminkin päinvastoin. Niin, ja tää perukki maksui vielä 2 tonnia. Tuo oli niin sanottu virheinvestointi. Mutta on toi perukki siinä mielessä hyvä, että tolla voi tehdä eläimille pientä jekkua. Miten niin eläimille? No ajattele nyt. Mahtaa itikoita kesällä viiksettää, kun ne luulee imasevansa päänahkaa ja saa pillin täyteen neuhtaa. This was a beautiful one and it was super super hilarious. I hope you enjoyed this with me. These guys were so good back then. I just feel like they were so perfect with their characters and they just giving their best, which was really, really beautiful, right? This was nice and I literally enjoyed it. I'll see you guys in my next video. Don't forget to like, comment, share, drop your thoughts on the comment section.